Tervetuloa Niittylän virtuaalimaatilalle. Tällä videolla keskustellaan ternimaidon vasta-ainepitoisuuksien mittaamisesta sekä juottovasikan kehittymisestä märehtiäksi. Ternimaidon vasta-ainepitoisuuksia on hyvä mitata, sillä pelkkä ulkonäkö ja väritys ei kerro meille, kuinka paljon ternimaidossa on vasta-aineita. Tuossa mulla on videolla tuommoinen Brix-mittari, jolla tätä vasta-ainepitoisuuksia pystytään mittaamaan. Ja yksinkertaisuudessaan toi laite toimii niin, että tuohon levyn päälle laitetaan maitoa, ternimaitoa, ja sitten toi lasilevykin laitetaan siihen päälle. Katsotaan, että se maito leviää tasaisesti tuonne levyn alle. Odotetaan 30 sekuntia ja sen jälkeen voidaan valoa vasten katsoa, että mihinkä nuo mittausarvot siellä asteikolla oikein jäävät. Jos tuolta mittausasteikolta näkyy, että arvo on yli 22, niin silloin voidaan todeta, että ternimaito on erittäin hyvää vasta-ainepitoisuudeltaan. Jos se on 20-22 tuo arvo, niin silloin se on välttävää. Jos alle 20, niin silloin ternimaito on huonoa. Siinä tapauksessa, jos ternimaidon vasta-ainepitoisuus on huono, niin suosittelen, että otetaan sitten pakastimessa sellaista vasta-ainepitoisuudelta parempaa ternimaitoa ja lämmitetään sitä sitten vasikalle. Juoman lämmityksessä kannattaa olla tarkkana, sillä liian kuumaksi lämmitetty ternimaito polttaa nuo vasta-aineet kaikki. Eli kun se vasikka syntyy, niin se on täysin sillä ei ole mitään vastustuskykyä ja kaiken vasta-aineet se saa tästä emän ternimaidosta. Sen takia tämä on tosi tärkeä juttu. Tuossa videolla havainnollistan vielä oikeanlaista juottoasentoa. Vasikan ruoansulatuksessa erittäin tärkeä osa on märekourulla. Eli märekourua pitkin se juoma valuu sinne juoksutusmahaan. Tuolla paperilla havainnollistan oikeaa juottoasentoa. Eli juottoasennossa mukaillaan hiukan sitä emän luontaista imetysasentoa. Pää on hiukan etuviistoon, jolloin märekouru on tuommoisessa kourumaissa asennossa ja maito valuu juoksutusmahaan. Jos vasikka juo ämpäristä, niin märekourulle käy noin. Sen reunat taittuvat ja maito valuu pötsiin, mihin se ei kuulu. Pötsiin valunut maitojuoma voi aiheuttaa ripulia ja puhaltumista ja isoja ongelmia. Juottoon valmistautuminen vasikan kanssa on erittäin tärkeä. Ensinnäkin se juoman oikea lämpötila, juoman koostumus, oikea juottoasento ja pelkästään jo ne juottoon liittyvät äänet, hajut, ne on sellaisia, jotka stimuloivat sitä vasikkaa. Pötsin kehitystä voidaan nopeuttaa ruokinnan avulla. Eli hyvälaatuinen, karkea rehu kehittää pötsin lihaksistoa ja liikkeitä. Se voi olla säilistä, se voi olla kuivaa heinää, se voi olla sekä että, tai se voi olla ihan vasikolle tarkoitettua apetta. Väkirehu saa pötsissä käyntiin voi- ja propionihappotuotannon, mikä taas nopeuttaa pötsin papillien kehitystä ja kasvattaa niiden imeytymispinta-alaa. Sellaisia märehtimisjaksojen käynnistymisiä voidaan havaita jo 2-3 viikon ikäisillä vasikoilla. Vasikka alkaa käyttää hyväkseen pötsissä syntyviä haihtuvia rasvahappoja ja jo 3-8 viikon iässä. Juoton lopettaminen voidaan tehdä jo 2 viikon iässä, jos väkirehua saadaan 1-2 kiloa menemään vasikalle. Etumahojen liikkeitä alkaa kehittyä 6-8 viikon iässä ja 10-12 viikon iässä pötsin pieneliistö vakiintuu ja vasikasta tulee märehtiä. Vielä kuivat lakanat sinne vasikoille, niin mikäpäs siellä on kelliä.